leppää. Biisin tekeminen on helppoa, sen myyminen voi olla vaikeaa. Käydään katsomassa vähän levytysteollisuudesta. Aivan loistavaa, että suostuitte ottaa meidät näin lyhyellä varoitusajalla vastaan, mutta mulla on ilo ilmoittaa, että me ollaan nyt vihdoinkin löydetty Jeminalle se hitti, jota tässä on metsästetty kissojen ja koirien kanssa. All right, loistava. Onko sun tekemä biisi? No mun vaatimaton sävellys, mutta Jeminan sanat. No niin, laulas vähän sitä. Joo. Karu mieli taikka kevyt olo, sulla on suljettu sydän. Takatuuli taikka läpiveto, sulla on suljettu sydän. Veriveli taikka muukalainen, sen näkee, kaikkihan sen näkee. Anna mennä. Sulla on suljettu sydän, sulla on suljettu sydän. Kiitos Riitta. Tykkäsittekö te? No, biisi on ihan loistava. Mut se on no go. Se on Jonna Tervaa vanha hitti, että me jätäis saman tien kiinni plagioinnista. En mä oo kyllä kuullut tätä koskaan, tätä biisiä aikaisemmin. Pommi varmasti on mun sävellys ja Jeminan sana. Jykkää. On ihan sattumalta Jonna tehnyt saman biisi 97. No näin on käynyt, mutta hätähän ei ole tän näköinen. Mehän voidaan muuttaa noita sanoja vähän, että sitä ei tunnista Jonna Tervomaan biisiksi. Ja toi sydän, niin sehän on aiheena niin läpikoluttu aihe, että siihen voisi vaihtaa vaikka jonkun toisen sisäelimen. Okei, hei, vois toimia. Alettais heitellä vähän, mitä näitä mahalaukku on. Haima, munuainen. Onks pohje sisäelin? Ei, pohje on se jalka. Hei, nyt tuli idea. Miten ois maksa? Okei, hit it. Sulla on suljettu maksa. Ei maksaa. Se jotenkin viittaa ikävästi alkoholiin, että se on vähän liian negaa. Ota joku muu. Okei, oisko... Sulla on suljettu perna. Se on siinä. Perna lukittu. Perna on lukittu. Hei, mitäs jos se ei olisikaan suljettu? Niin, no ei tietenkään. Kokeile sillä tavalla, että se perna ei ole. Okei. Sulla on avonainen perna. Mut mä en ehkä haluais muuttaa tätä mun tekstiä ihan näin paljon, että mä olisin pitää siinä sen semmosen niinku mystisyyden. Että jos olisi vaikka raollaan. Joo, raollaan oleva perna. Sulla on raollaan oleva perna. Raollaan oleva perna on niin tätä päivää. Mitä te tykkäsit? Okei, nyt se alkaa löytyä, mutta hei, mitä jos olisi jotenkin kantaa ottava? Kato, me ollaan nähty nämä rakkauslaulut. Nämä on niin nähty. Millä tavalla siitä voisi tehdä kantaa ottavan? Ota siihen feminismin mukaan. Hit it. Feministillä on raollaan oleva perna. Ei ehkä feministiä. Kun mä oon Jenkeissä, niin siellä jengi niinku, muusikot tykkää niinku, laulaa poliittisesti ottaa kantaa, että heitä siihen joku tämmönen poliittinen joku jäbä siihen kehiin. Joo. Mauri Pekkarisella on raollaan oleva perna. Jes, sit Maurille joku toisesta jengistä, joku tsubu siihen messiin. Okei, Mauri Pekkariselle, Maria Guzenina Richardsonilla on raollaan oleva perna. Olevat pernat, kato, se on monikko. Joo. Joo. Ja tittelit mukaalta. Joo, Okei. tittelit. Kansanedustaja Mauri Pekkarisella ja peruspalveluministeri Maria Guzenina Richardsonilla on raollaan olevat pernat. Ei, se on nyt kyllä liian pitkää, että siitä on pakko jättää se Richardson pois, et kokeile. Okei. Kansanedustaja Mauri Pekkarisella ja peruspalveluministeri Maria Guzeninalla on raollaan olevat pernat. No nyt se teksti toimii, mutta se ei ihan rimmaa. Et pitäisikö siitä kokonaan kuitenkin jättää tämän Guzenina pois? Okei, toimii. Ja sit mitäs jos tää Pekkaris-Hebo, niin se ei niinku halua tunnustaa, että hänen pernansa on avolla, tai niinku raollaan. Joo. Hit it. Ei halua tunnustaa. Ei halua tunnustaa. Okei. Kansanedustaja Mauri Pekkarinen ei halua tunnustaa, että sillä on raollaan oleva perna. Joo. Ehkä se on kuitenkin parempi, että jos Mauri haluaa tunnustaa, että sen perna on raollaan. Se tulee muuten liian monitasoinen radiosoitto. Okei. Niin oikeassa. Eli nyt se alkaa olla tässä. Nyt se on tässä. Joo. Mutta tämähän ei poista sitä tosiasiaa, että meillä on yhä Tervomaan sävellys. Ai niin, meillä oli tämä alkuperäinen dilemma. Hei, mutta meillä on olemassa toinen sävellys, johon nämä sanat sopii aivan loistavasti. Totta. Kappas vaan Pekkarisen Maurilla raollaan oleva perna. Kahdestaan lähti Maria Guzenina Richardsonin kanssa sisälle lääkärille. Kappas vaan. Yes, ottaa sitä. Nyt on. Kiitos. Yes.